Terve kaikille. Mä olen Ulla Hiekkanen Business Finlandista ja vedän siellä Talent Boost ohjelmaa moikka vaan kaikki. Mä oon Satu Salonen Helsingin seudun kauppakamarilta ja työskentelen siellä projektipäällikkönä Chamber Talent Boost-projektissa. Ja mä ajateltiin kertoa teille nyt meidän Talent Boost mittarista Talent Boost on monen toimijan yhteinen kansallinen ohjelma – jonka tavoitteena on tuoda apuja yrityksille siihen että mistä löytyy ammattitaitosta työvoimaa. Ja monet suomalaiset yritykset on jo pidemmän aikaa tuoneet esiin sen että miten vaikeaa on löytää esimerkiksi ohjelmistoosaajia, koodareita, robotiikan tuntevia asiantuntijoita ja monen muun eri toimialan ammattilaisia Suomesta. Ja yksi ratkaisu tähän on kansainväliset osaajat. Eli Talent Boostin tavoitteena on auttaa suomalaisia yrityksiä löytämään kansainvälisiä osaajia sellaisiin tehtäviin, joista on kovasti osaajapulaa. Ja erityisesti tämä koskee nyt IT-osaajia. Ja tietysti tänä korona-aikana niin tilanne on pikkusen erilainen, koska yritysten fokus menee tällä hetkellä tästä koronasta selviämiseen ja niihin muutoksiin, mitä tästä lähtee tulemaan. Mutta mä olen täysin varma siitä, että tämä digiloikka, jota eri osa-alueilla otetaan tässä koronankin johdosta, tulee vaikuttamaan siihen, että muun muassa näistä IT-osaajista on jatkossakin Suomessa kova kysyntä. Ja näitä valmiuksia voi tuoda, omaan yritykseen ja pohtia tätä niin kuin osaajien houkuttelua ja kansainvälisten osaajien rekrytointia myös sellaisina aikoina, kun yrityksen kehittäminen on muuten agendalla. Talent Boost Mittari on suunniteltu yritysten itsearviointityökaluksi miettimään sitä, että jos lähdetään sille tielle, että rekrytoidaan ulkomailta tai rekrytoidaan Suomessa oleva ulkomaalainen osaaja, näihin tehtäviin, niin mitä kaikkea siellä yrityksen sisällä muuttuu tai mitä kaikkea yrityksen sisällä tarvitsee kehittää. Ja tätä yrityksen analyysiä ja itsearviointia ja sitten sitä niin kuin toimintamallin muutosta niin pyritään kuvaamaan tällaisella kokonaisuudella, eli johdon tahdosta lähtee liikkeelle sitten kysymys on siitä, mikä rekrytoinnissa muuttuu, mikä muuttuu esimiestyössä, kun tulee ei-suomalaisia työntekijöitä, mitä muuttuu koko tiimin kulttuurissa, miten asiakkaiden kanssa jatkossa toimitaan, miten viestintä ulkoisesti ja sisäisesti muuttuu ja minkälaisia ohjeita ja järjestelmiä pitää päivittää. Ja monet näistä osa-alueista on sellaisia että yritys pystyy niiden avulla kehittämään kyvykkyyksiä jotka myöhemmin auttaa sitä yritystä kasvamaan esimerkiksi kansainvälisille markkinoille. Ja senkin takia kansainvälisten osaajien rekrytointi on yritykselle erittäin pitkäjänteinen investointi, koska nämä kyvykkyydet auttaa sitten kansainvälisessä toiminnassa myöhemmin ja ja jatkossa. Eli Talent Boost mittari on kehitetty yritysten sparrauksen ja motivoinnin ja itsearvioinnin työkaluksi. Ja yhtenä lähtökohtana tämän mittarin kehittämiselle oli se, että se pitää olla helppo, yksinkertainen, interaktiivinen ja sellainen, että se on niin kuin helppo ja yksinkertainen ottaa käyttöön. Ja Talent Boost-mittari on kehitetty yhteistyönä Helsingin seudun kauppakamarin ja meidän Business Finlandin kesken. Ja meillä on ollut tässä yhteinen tahtotila siitä, että me halutaan auttaa yrityksiä pääsemään näiden kansainvälisten rekrytointien polulle ja tuoda siihen työkaluja ja palveluita ja sitä kautta auttaa yrityksiä menestymään tulevaisuudessa paremmin. Me koottiin tähän tällainen kehittäjätiimi, jossa konsulttikumppanina tämän kysymyspatteriston laadinnassa oli Assets Insights ja sitten tähän alustatyökaluksi valikoitu CEF sen takia, että se oli helppo ottaa käyttöön. Se soveltu meidän molempien tarpeisiin ja se oli tarpeeksi joustava tähän, tähän niin toiminnan, toiminnan, käynnistämiseen. Ja ää, täytyy sanoa, että tämä, niin kuin, tämän patteriston laatimisen aikana niin tämä järjestelmä joustavuus ja ketteryys niin kyllä niin vasta suurestikin meidän odotuksia. Me saatiin tämä valmiiksi tuossa helmikuussa 2020, jolloin käynnistyi viestintäkampanja, mutta tällä hetkellä tietysti johtuen tästä koronatilanteesta, niin tämä meidän markkinointi ja viestintä tällä osa-alueella niin toimii pikkusen säästöliekillä, mutta uskon, että tähän palataan jo hetken kuluttua. Hyöty yritykselle tämän mittarin käytöstä tulee siitä, että hän saa henkilökohtaisen ja yrityskohtaisen profiilin siitä, että mitkä on hänen kypsyytensä ja valmiutensa kansainvälisten osaajien rekrytoinnissa tai sen monikulttuurisen yrityksen toiminnan kehittämisessä. Ja sitten hän saa linkit näihin hänelle sopiviin palveluihin. Ja meille tilaajille niin tästä syntyy aivan mahtava asiakasrekisteri sillä tavalla, että me nähdään, ketkä yritykset on missäkin vaiheessa tähän osaajien rekrytointiin, ja mitä palveluita ja mitä kontakteja he siinä vaiheessa tarvitsevat. Ja tietysti tämä datan analysointi kertoo meille myös siitä, että miten kypsiä ja missä vaiheessa koko Suomen yrityskenttä tai meidän kohdeyritykset on tämän Talent Boost teeman suhteen. Ja tässä lyhyesti tämä meidän arkkitehtuuri, eli kysely on verkkopohjainen, ja tähän kyselyyn tullaan kahdesta suunnasta, eli joko meidän Business Finlandin Talent Boost-ohjelmasivulta tai sitten meidän kampanjasivulta ja myöskin Helsingin kauppakamarin kampanja ohjaa omasta suunnastaan tähän samaan kyselyyn. Ja yritys tämän kyselyn tehtyään saa yhden viidestä profiilista ja sitä vastaavan PDF-tulosteen, jossa kerrotaan, että mitä hänelle suositellaan seuraavaksi. Mutta Satu kertoo tästä ihan kohta pikkusen tarkemmin. Joo, kiitos Ulla. Mä tosissaan ajattelin kertoa pikkasen tarkemmin tästä tämän koko mittarin työstöprosessista ja siitä, millä tavalla me nyt sitten päädyttiin tähän lopputulokseen, mikä meillä tällä hetkellä on julkaistunut. Niin kuin Ulla tuossa sanoi, niin tässä oli, oli työstövaiheessa neljä eri organisaatiota mukana. Eli Helsingin seudun kauppakamaria Business Finland äh, oli ikään kuin tässä niin kuin, äh, johtavina organisaatioina ja sen lisäksi meillä oli Assets Insights äh, kumppanina, joka äh, preppasi tai auttoi meitä siinä sisällön muotoilussa ja CEF, joka vastasi siitä teknisestä toteutuksesta. Oikeastaan ihan siitä projektin alusta saakka me tehtiin tai omaksuttiin hyvin tämmöinen yhteiskehittämistyyppinen työskentelytapa tämän mittarin luomisessa, eli vaikka me Business Finlandin ja kauppakamarin kanssa oltiin ikään kuin tässä tämän mittarin omistajia ja Asetsilla oli se sisällöllinen vastuu, niin me silti Lähdettiin tätä heti työstämään myös se tekninen toteutus mielessä pitäen. Ja CEF oli alusta saakka mukana meidän kaikissa suunnittelupalavereissa ja tehtiin vahvasti sellaisella yhdessä tekemisen meiningillä sekä sen sisällön jalostaminen että sitten sen sisällön vieminen sinne tekniseen, tekniseen pohjaan. Tästä ehdottomasti oli suurena, suurena etuna se, että CEFillä on se asiantuntemus ja kokemus siitä, että millä tavalla kysely kannattaa rakentaa millä tavalla kysymyksiä kannattaa muotoilla ja mikä on ylipäätään mahdollista sitten myöhemmin myös sitä raportointia ajatellen. Ja sen lisäksi, että, että heillä, Jeffillä oli myös tämä niin kuin tietämys tästä teknisestä toteutuksesta, niin he osallistuivat myös siihen sisällön jalostamiseen. Eli me tehtiin tämä hyvin vahvasti yhteiskehittämällä heti alusta saakka. Helsingin seudun kauppakamarilla ja Business Finlandilla oli jo silloin, kun me tähän työhön lähdettiin, niin alustavaa kysymyspatteristoa, jota sitten muokattiin yhdessä kumppanien kanssa noin neljän kuukauden mittainen ajanjakso. Me toki tietysti testattiin tätä meidän, meidän mittaria ja näitä kysymyspatteristoa kohderyhmällä jo varsin varhaisesta vaiheesta lähtien. Eli ensimmäinen beta-versio saatiin testaukseen jo marraskuun puolessa välissä. Ja siihen vastasi silloin noin 50, 50 kokeilijaa tämmöisen workshopin yhteydessä. Tämän ensimmäisen workshopin perusteella saaduista palautteista me tehtiin sitten lisämuokkauksia ja viilauksia siihen sisältöön, mutta myös vähän mietittiin sitä teknistä lähtökohtaa uudestaan, että millä tavalla niitä kysymyksiä kannattaa muotoilla ja minkä näköisiä vastausvaihtoehtoja esimerkiksi sinne on hyvä ottaa mukaan. Tammikuussa tämän, tämän vuoden puolella tehtiin vielä sitten niin viimeisin, viimeisin tota, yritysryhmälle tehty testiversio, jossa saatiin vielä se validointi sille, mitä me ollaan tässä hakemassa, mutta myös niille kysymyksille, sille sisällölle sekä myös niille äh, kyselyteknisille seikoille, joita me haluttiin tässä käyttää. Äh, se, miten tota, tämä itse kysely ja mittari on rakennettu, on niin, että se koostuu hieman alle 30 kysymyksestä ja väittämästä. Vastaamiseen menee noin kymmenisen minuuttia, ja tarkoituksena, niin kuin Ullakin tuossa jo mainitsi, oli luoda mahdollisimman helppokäyttöinen, käyttäjäystävällinen kysely, joka ei vie tuhottomasti vastaajalta aikaa, ja siinä me kyllä ehdottomasti onnistuttiin tämän Talent Boost -mittarin, mittarin osalta. Sen jälkeen, kun tämä vastaaja on täyttänyt tämän kyselyn, käynyt sen läpi, niin he saavat tämmöisen organisaatiokohtaisen profiilin ja tuloksen siitä omasta kyselystään. Me on luotu sinne taustalle viisi eri profiilitasoa, ja jokaiselle näistä profiileista on, on määritelty omat trikkerikysymykset. Ja tämä trikkerikysymysten määrittely me tehtiin yhteistyössä Cheffin kanssa, jotta me saataisiin sieltä mahdollisimman sopivat äh, profiilit nostettua ja mätsättyä ne niiden yritysten valmiuksien kanssa. Äh, näiden profiilien lopputulemana äh, on, on tosissaan semmoinen lista suosituksista ja seuraavista askelista, joita me suositellaan näiden organisaatioiden ottavan. Ja sen lisäksi me ohjataan näitä yrityksiä vielä noin 3-4 eri palvelun, palvelun pariin, joista voi olla heille hyötyä sitten tässä, tässä matkalla kohti sisäistä kansainvälistymistä. Suurin osa näistä meidän kysymyksistä ja väittämistä on viety tähän CEFin nelikenttään. Ja me koettiin jo hyvin siinä varhaisessa vaiheessa niin testauksen kuin sitten näiden kysymysten muotoilun kanssa, että tämä nelikenttä on nimenomaan sellainen kysymysmalli, joka mahdollistaa meille ja antaa meille nimenomaan sen datan ja tiedon, mitä me näiltä yrityksiltä halutaan. Sen lisäksi on varsin käyttäjäystävällinen ja itseään selittävä, eli vastaajan on erittäin helppo ymmärtää, mistä tässä on kysymys. Ja se on myös mukavasti interaktiivinen, eli, eli ei tule pelkästään sellaista monivalinta, monivalintatyyppistä kyselyä vastaan. Toki meillä on näiden nelikenttien lisäksi myös muutamia monivalintakysymyksiä, mutta esimerkiksi suurin osa näistä trickerikysymyksistä perustuu näihin nelikenttiin väittämiin ja kysymyksiin. Kun mä tuossa sanoin, niin meillä tosissaan tämä työstä kesti semmoiset kolme-neljä kuukautta, eli varsin nopeassa, nopeassa ja kirjassa aikataulussa lähdettiin tätä mittaria tekemään. Mittari julkaistiin sekä Business Finlandin että Helsingin seudun kauppakamarin kanavissa tuossa helmikuun lopussa. Ja meille oli tietysti erittäin tärkeää se, että meillä on kaksi erillistä organisaatiokohtaista linkkiä, joiden kautta me pystytään seuraamaan niin Business Finlandin osalta kuin Helsingin seudun kauppakamarin osalta niiden vastausten kertymistä. Ja myös ehkä pikkasen seuraamaan sitä, että minkä tyyppiset yritykset vastaa Business Finlandin linkin kautta ja minkä tyyppiset vastaa kauppakamarin linkin kautta. Tuosta helmikuun lopusta saakka vastauksia yhteensä näihin molempiin linkkeihin on tullut noin 170. Niin kuin Ulla tuossa jo sanoi, niin meillä on tavoitteena huomattavasti korkeampi määrä, mutta tietysti tämä koronatilanne on aiheuttanut hieman haasteita myös tämän ja muutoksia tämän markkinoinnin osalta. Mutta tällä hetkellä ollaan erittäin tyytyväisiä jo tuohon kartuneeseen vastaajamäärään ja ollaan ihan varmoja siitä, että jatkossa tullaan saamaan vielä moninkertaisesti enemmän sitä tietoa ja dataa ja sitä kautta myös auttamaan yrityksiä eteenpäin tässä sisäisessä kansainvälistymisessä. Pääsääntöisesti tai oikeastaan kokonaisuudessaan se palaute, mitä me ollaan käyttäjiltä tästä mittarista saatu, niin tämän julkaistun version kuin sitten niiden testiversioiden osalta on ollut erittäin positiivista. Erityisesti kiitosta tulee siitä helppokäyttöisyydestä, sujuvuudesta, sen kyselyn flowsta, eli siitä, millä tavalla ne kysymykset seuraa toisiaan ja miten helppo täyttäjän on itse seurata sitä omaa etenemistään sen kyselyn osalta. Ja sen lisäksi tietysti tällainen äh, niin omistajaorganisaation näkökulmasta niin sanotusti, niin myös raportointi ja analytiikan seuraaminen on erittäin helppoa ja, ja nopeata. Eli sekä Business Finlandilla että Helsingin seudun kauppakamarilla on mahdollisuus seurata niitä kertyneitä vastauksia ja luoda sieltä raportteja analytiikkaan perustuen. Siinä raportointityökalussa ja vaiheessa on, on useita eri suodatinvaihtoehtoja, eli me pystytään seuraamaan vastauksia esimerkiksi yrityskoon, toimialan tai toimipaikan mukaan. Ja tämä on nimenomaan sellaista dataa ja tietoa, joka tulee olemaan meille jatkossa esimerkiksi erittäin tärkeitä. Sen lisäksi me pystytään sieltä eriyttämään yksittäisiä vastauksia, mikäli organisaatio näin haluaa, ja voidaan lähettää sähköpostitse kyseisen organisaation omat vastaukset heille, heille sähköpostitse. Ja tämä on myös erittäin hyvä, vaikka lähtökohtana meillä tässä kyselyssä on se, että vastaukset on anonyymejä, mutta pystytään silti myös tekemään sieltä tällaista yrityskohtaista analytiikkaa yrityksen näin itse halutessaan. Tässä meidän kertomus meidän yhteistyökokemuksista CEFin kanssa. Ja varmaan voidaan molemmat olla sitä mieltä, että yhteistyö oli varsin sujuvaa ja helppoa. Ja voidaan kyllä lämpimästi suositella CEFiä, mikäli jollakin toisella yrityksellä tai organisaatiolla on vastaavan tyyppisiä tarpeita kyselyiden luomisen suhteen. Joo, kiitos Satu. Sä kuvasit tosi hyvin tätä meidän yhteistä projektia. Ja nyt sitten kovasti haluaisin kannustaa teitä kaikkia niin tekemään tämän testin ihan omalta osaltanne ja sitten te näette itse, että minkälaiseen lopputulokseen me ollaan tultu ja miten nämä eri ominaisuudet tässä kyselytyökalussa toimii. Ja kaupan päälle saatte vielä hyvän oman kehittämispolun siitä, että miten teidän yrityksessä tai organisaatiossa tätä kansainvälistymistä voitaisiin viedä sisällä eteenpäin.